Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mulla on tässä eessä ihan jäätävä määrä Eskimo-jäätelöitä. Idea lähti siitä, että Mika Toiviainen joskus yritti syödä 100 kappaletta näitä. Ja tänään mä yritän samaa hommaa. Jo silloin oikeastaan kun mä näin, että Mika yritti tätä haastetta, niin mä olin silleen, että ei vitsi, mäkin haluan kokeilla tätä. Mut sit mä en vaan viittinyt ihan heti lähteä tekemään. Vaikka Mikalle se olisi ollut ihan ok. Mika on omasta mielestä Suomen toisiksi kovin syöjä ja ollut mun kanssa ihan samaa tasoa, joten tää tulee olemaan todella haastava, sillä Mika pääsi 75 Eskimoa tunnissa. Mut katsotaan mihin mä itse pystyn. Ruvetaan availemaan näitä ennen kuin nää sulaa liikaa, koska nää on jo jonkun verran ehtinyt varmasti sulamaan. Eli sitten kaikki jäätelöt tähän naaman eteen. Mä en tiedä, olisiko ihmisten mielestä siistimpää, että on levitetty tähän pöydälle silleen, että niin kuin on riveissä vai tälleen. Mun mielestä on tälleen kivempi, plus sit se veisi ihan törkeästi liikaa aikaa. Mä rupesin laittaa näitä johonkin riveihin ja nää on nyt jo vähäsen sulia, joten mieluummin mä rupesin syömään näitä vaan suoraan. Tää kasanakin on kyllä varsin mainio. Tässä on siis tässä kasassa nyt 105 kappaletta näitä Eskimoita. Katsotaan mitä onnistuu. Tää on aika paljon. Tää on oikeesti aika paljon. Aika lähtee nyt. Tervetuloa uuden voiceoverin pariin. Tällä kertaa mulla oli siis edessä 105 kappaletta Eskimoista, josta tulee yhteensä 9700 kilokaloria, rasvaa niistä tulee 703, hiilihydraatteja 777 ja sokeria 609 grammaa. Sekä tietenkin kun salilla tykkään käydä, niin proteiinia 73 grammaa. Musta tuntuu, että itse avaaminen vie ainakin alkuun liikaa aikaa. Mika sanoi, että pahinta tässä oli sit se fiilit, mikä tuli kun sokerit nousi. Kiitos, että nämä on tosiaan laktoosittomia, koska pitää mennä vielä töihin näiden jälkeen. Toi sitruunalakumiksi, eli toi keltainen, niin se on ollut tähän mennessä kyllä ehdottomasti paras. Ei ole millään tavalla sponssattu video. Mut siinä mielessä, että ostin 105 jäätelöä, niin maksoi 34 € vissiin. Et ei nyt sille ihan hirvittävän kallis haaste. Tätä haastetta ei oikein voinut tehdä nopeasti ton kaiken availun vuoksi, plus sitten mun kieli oli ihan jäässä tossa alussa, mut loppua kohden se meni sitten niin tunnottomaksi, niin varsinaisesti se kylmyys ei kyllä haitannut yhtään tätä haastetta. Kieli jäätyy.
100 on oikeasti siitä mielessä ihan hauska luku, että ei sitä niin kuin moni uskoisi, jos, tai siis silleen, että jos liioitellaan jotain asiaa, niin voisi sanoa, että mä söisin vaikka 100 jäätelöä. Niin mä syön vaikka 100 jäätelöä. Ainakin toivottavasti. Jälkiviisana sanon teille, että jos ette ole suorittanut haasteesta edes 1/3, niin älkää ainakaan heittäisikö siitä vielä mitään läppää. Mika taisi joutua kyllä keskeyttää sen haasteen vähäksi aikaa, kun sille tuli joku meno siinä kesken kaiken. Se ei ollut ihan putkea, jos mä oikein muistan. Koska kuten naamasta saattaa nähdä, niin kyllä mä tässä 30 ja 40 välillä rupesin tuntemaan sen, että kuinka mukava olo mulle noin 600 grammasta sokeria tulee. Syödään näitä salmiakkeja pari pois alta, kun ne on niin pahoja. Tai siis mä en tykkää näistä vaan ihan hirveästi. Miksi salmiakki laitetaan jäädään? Näitä ei olisi mennyt 100. Luulin jo, että tää oli viimeinen, mutta täällä oli vielä yksi. Kuten moni tietää, joka on järkkäriä joskus käyttänyt, niin niissä on kuvausaja. Mulla se on 30 minuuttia, joka on suhteellisen pitkä aika järkkäriin. Ja sen takia mun haasteet on yleensä alle 30 minuuttisia. Mutta tässä mulla on muitakin kameroita jatkuvasti kuvaamassa. Mutta sen takia mä siis puhotan tuolta ton pöydän yli. Hienoa, jos. Samalla kun pistit kamerauutis pyöriin, niin murskasit yhden jäätelön ainakin. Nyt tehdään se, mitä tulee tehty aina haasteiden loppupuolella, eli laitan näitä jonkunnäköisiä kasoihin, että mä vähän osaan sanoa paljon näin syödä jäätelöä. Kun mä rupesin laskemaan noita, niin mä luulin, että niitä olisi ollut huomattavasti vähemmän jäljellä, mutta siinä olikin aika paljon työtä vielä edessä. Toisaalta ne uppos helposti, ja vaikka aikaa oli mennyt, niin en ollut tosiaankaan täynnä. Se näissä on vaan vähän pyllystä. Että tää määrä sokeria, mitä näistä tulee, niin olisi kiva saada alas jossain ihan 10 minuutissa, että syödä mahdollisimman nopeasti. Näitä nyt ei oikein voi. Jumalauta, tää hajoaa. Nyt on kyllä nää sokerit meidän on aika hyvää koomaa. Eli olotila aika 5/5.
Ennen VoiceOverin lopettamista sellainen tiedotus, että mä aion laittaa toisen kanavan pystyyn, mihin mä uploadaan näitä mun ruokahaasteita ilman mitään editointia. Syyt löydätte multa kommenttiosiosta sekä sitten linkin siihen kyseiseen kanavaan kuvauksesta. En tunne sellaista painetta vatsassa, mitä joidenkin haasteiden jälkeen tuntee. Vaikka yksinkertaisesti on kyllä niin hyvää sokeria ollut. Sadassa Eskimon tuutissa meni tunti 4 minuuttia. Se on hyvin pitkä haaste. Tälleen pitkästä aikaa. Mulla on vielä nyt nämä 5 kappaletta tässä, mitkä alun perin mun piti heittää vaan pakkaseen. Koska 100 on paljon hienompi luku kuin 105. Mutta sitten en jaksanut heittää, niin syödään nyt nääkin tästä, kun nää on ihan sulia, niin nyt niitä paiskaa heittää. Herran Jumala. Siinä oli 105 Eskimon jäätelöä. Reilu tunti 10 minuutissa. Ei tosiaankaan mikään huippuaika. Mutta ottaa huomioon kaikki noitten paketeiden avaamiset sun muut, niin kyllähän siihen meni aikaa. Lopussa rupesi kyllä aika hyvin tökkimään, kun tosiaan sokeria tossa tuli melkein 600 grammaa, niin se olo ehti jo tulemaan niistä alun jäätelöistä, mitä ei esimerkiksi jossain puolen tunnin haasteessa ei niin hirveästi tulee. Ne varmaan Eskimon jäätelöitä vähän aikaa syö. En mä tiedä mitä veikkaatte, monta te itse pystyisitte syömään noita Eskimoita. Mutta sellainen haaste tällä erää. Kiitoksia jälleen kerran katsomisesta ja se on moro.